olen Markus Vedenjakaja reitistä Pieksämäeltä. Ja minun tehtäväni on esitellä teille näitä hienoja maisemia upeassa luonnossa. Meillä on yhteensä 50 kilometriä reittiä, löytyy pyöräiltävää, löytyy patikoitavaa ja talvella myös lumikenkäiltävää. Eli ei muuta kuin lumikengät matkaani reitistöllä. Vedenjakaja-reitistöltä löytyy lukuisia tulipaikkoja ja taukopaikkoja, kuten tämä Salvosenmäen kota. Tänne on mukava tulla talvipäivänä vaikka keittämään nokipanukahvia.